Dubain kokous oli samaan aikaan onnistuminen ja pettymys. Viidoin saimme kirjauksen siitä, että fossiilisista on päästävä kokonaan eroon. Kirjaus on samaan aikaan historiallinen ja samaan aikaan täysin riittämätön. Tämä kuvaa ilmastotyön todellisuutta yleisemminkin. Koko ajan otamme merkittäviä askeleita kohti hiilineutraalia maailmaa, mutta ymmärrys siitä, kuinka kiire meillä on, ei ole vieläkään saavuttanut kaikkia päättäjiä. Kulunut vuosi on mittaushistorian lämpimin ja silti tämänhetkisen päätösten valossa olemme edelleen menossa reilusti yli turvallisen lämpenemisen rajaa. Erityisen ilahduttavaa Dubain lopputulemassa on se, että Lossan Damage-rahastosta saatiin päätös. Rahasto on tarkoitettu auttamaan pahimmin ilmastotuhoista kärsiviä kehittyviä maita. Luvattu rahoitus on vielä kaukana tarvittavasta, mutta rahaston perustaminen on osa sitä, että historiallisesti päästöistä suurimmassa vastuussa olevat teollisuusmaat kantavat historiallisen vastuunsa. Ilahduttavaa on myös uusiutuvien energiamuotojen kapasiteetin kolminkertaistaminen ja energiatehokkaan energiatehokkuuden tuplaaminen 2030 mennessä. On kuitenkin niin, että jokainen sopimus on ainoastaan niin hyvä kuin sen toimeenpano. Meillä on edelleen kaksi kuilua. Kuilu Pariisin sopimuksen tavoitteiden ja maiden tekemien ilmastositoumusten välillä. Ja kuilu maiden sitoumusten ja niiden tekemien todellisten toimien välillä. Nyt on ymmärrettävä, että juhlapuheiden aika on ohi. Nyt on tekojen aika.